Jussari Kämilinkan bronssijoukkue vuosimallia 2012-2013 Oulun Loistin seuraa. Ja sinne tänne Elina Halonen, Henna Ilmola, Anu Heikkinen, Marianne Kinnunen, Julia Huhtola, Annukka Häkli, Salla Suomela, Julia Turunen, Susanna Mustonen, Sanna Ristelin, Mia Murtorinne, Iida Leino, Kristiina Kauppila, Hanna-Mari Uimonen, Linda Pitkänen, Marja Mäkelä, Emmi Niemelä, Ella Joona, Lotta Viikste, Pia Lipponen, Kirsikka Kiviranta, Elisa Leinonen ja ainakin Saara Männikkö ja pahoittelut, jos nimilistasta puuttuu joku pelaaja. Lyhyt päivämme tämän.